Päävalmentaja Sami Kapanen, pieni huilipätkä ennen viikonlopun kahta ottelua alkaa olla takana. Mihin juttuihin Kaukalossa on keskitytty tämän aikana? Peruspelaamiseen, mutta samanaikaisesti lähtökohtaisesti keskitytty siihen, että me saadaan hyvät oheisharjoitukset aikaan ja energiatasot taas ylös. Me ollaan oltu kohtuu kovilla ja saatiin tuohon viime perjantain kotipeliin niin hyvä tunnetila kaikkien seremonioiden myötä, mutta me oltiin lauantaina vähän ohkasella ja ollaan levätty. Ohjeista tehty hyvin ja se mitä jäällä ollaan tehty, niin koitettu keskittyä siihen hyvään laatuun ja näyttää siltä, että energiat on tällä hetkellä niin aika tapissa. Niin, viikonloppuna edessä kaksi ottelua, perjantaina Pelicans Lahdessa, lauantaina JYP täällä kotona. Minkälaisia otteluita odotat? No erittäin kiihkeitä ja todella niin kuin tärkeitä pelejä meille. Et me tiedostaa, että me tarvitaan tällä hetkellä voittoa, me tarvitaan pisteitä, kaksi joukkuetta, kenen kanssa me kamppaillaan vahvasti sijoituksista, niin sitäkin vasten niin on isoja pelejä. Ja Lahti niin ei ole helppo paikka pelata. Se on aika aktiivista peliä. Mun mielestä ne on ollut tunnepohjaisia pelejä. Ja me lähdetään hakemaan sieltä voittoa. Se, että meidän pitää olla aika kliininen, pysyä perusasioissa, pystyä toteuttamaan hyvin. Jälleen kerran ne pitää maalimäärä vähissä ja erikoistilanteet tulee olemaan myös isossa roolissa. Pelikans on tällä kaudella ollut hieman haastava vastustaja, mistä se voi johtua? Se on hyvin organisoitunut joukkue, se on liikkuva työteliäs joukkue ja heillä on oma tapa, mitä he toteuttaa. Ja itseluottamus on ollut kohdillaan, ne on pelannut meitä vastaan hyvää kiekkoa ja sitä kautta niin ne on päässyt tuloksen kiinni. Ja meidän pitää se meidän oma toteutus saada asteen paremmaksi ja hakea sitä kautta se voittaa. Niin kuin aiemminkin sanoit, viime perjantain kotipelissä oli hyvä meininki yleisön osalta ja näkyy myös joukkueen pelaamisessa. Lauantaina jälleen kotiyleisö eteen, niin onko odotettavissa tuommoinen energinen esitys? No ainahan me halutaan esiintyä energisesti ja kotiyleisön edessä niin pelata hyvää kiekkoa. Ja se, että yleisö on mukana, niin se auttaa meitä todella paljon. Että se kotiyleisön aktiivisuus, energisyys, niin se tarttuu hyvin helpolla myös joukkueeseen ja sitä kautta niin sitä jaksaa paremmin. Ja se, että tietysti me tarvitaan tietyt pelilliset asiat, että se on positiivisvireinen se pelaaminen, että olla oikeassa asioissa kiinni ja oli yleisö matkassa tai ei, niin me keskitytään tiettyihin asioihin, mutta että yleisön mukana elo niin antaa aina aika paljon lisää. Hyökkäjä pala Sepo, viikonloppuna taas kaksi matsia tarjolla. Minkälainen fiilis ennen ottelut? Aika innolla odotella, että nyt oli vähän helpompi viikko, mutta kaksi elintärkeä peliä nyt perjantai-lauantai. Keskitytään siihen ja katsotaan, mitä ei tule. Viime viikkoina myös voittoja on napsunut tasaisen tahtiin tilille. Millä aseilla niitä otetaan lisää myös viikonloppuna? No pitäisi keskittyä omiin asioihin ja jalat liikelle. Että omassa mielessä perjantaina pelattiin erittäin hyvin 60 minuuttia ja sitten oli mun mielestä lauantaina vähän huonompi peli, että ei pelattu 60 minuuttia ennenkään niin kuin pysytä. Että pitäisi tosta ottaa kiinni, että meillä pitäisi pelaa 60 minuuttia ja sitten varmasti tulee hyvä. Perjantaina Lahti, lauantaina Jyväskylä. Mitä mietteitä vastustajat herättää tällä hetkellä? No usko sen, että meille pitäisi vain keskittyä omaan tekemiseen. Meillä on erittäin hyvä joukko ja kyllä me näytettiin pari kertaa tällä kaudella ja just aika positiivinen juttu oli, meillä oli toi Spengler Cupin voit. Että meillä on kova joukko, että pitäisi vain keskittyä omiin asioihin ja totta kai vastustukset pelaa aina hyvin meitä vastaan, mutta se on ihan niin kuin normi. Pelsyllä on jo hyvä kausi menossa ja pitäisi pelaa omaa peliä ja tosta varmasti tulee hyvä.